Yrittäjäjärjestön toimitusjohtaja Mikael Pentikäinen on Suomen vaikutusvaltaisin lobbari. Tämä entinen Helsingin Sanomien päätoimittaja ja entinen keskustan eurovaaliehdokas pitelee käsissään hallituksen elämänlankoja, kun keskusta ja kokoomus taistelevat yrittäjien sieluista. Pentikäinen nostaa peukaloa ja laskee peukaloa, ja sen mukana hallitus toimii. Pentikäinen oli se henkilö, joka hylkäsi aikoinaan paikallisen sopimisen kompromissin. Siinä pienet yritykset olisivat saaneet omat oikeutensa paikallisiin sopimuksiin. Ehtona olisi kuitenkin ollut, että yrityksissä olisi pitänyt olla näitä pahoja luottamusmiehiä. Ja se ei Pentikäiselle käynyt. Niinpä nyt taistellaan. Kun yrittäjäjärjestö toimittaa ruokaa päiväkoteihin, joutuu kysymään, tapahtuuko tämä halusta auttaa lapsia, vai halusta vähän näpäyttää lakkolaisia, vai halusta varmistaa heikompi työsuhdeturva pienissä yrityksissä. Joka tapauksessa lapsilla tehdään nyt propagandaa. Ja viikon twiitti tulee Matti Välimäeltä. Ylen toimittaja haastatteli päiväkotilapsia äsken TV:ssä. Toimittaja: no, tiedättekö te, mikä on lakko? Lapsi vastaa: no, kyllä mä tiedän, että niitä on metsäs, mutta en mä oon nähnyt. Niin, lakka on makea ja lakko on hieman karvas.